hei vaan kaikille sinne linkkien päässä ja tietysti kaikille meille, jotka tässä ollaan. Jonkun verran käyn läpi varmaan samoja asioita kuin tässä edelliset, mutta yritän eri näkökulmasta. Olen tosiaan Irmeli Tamminen ja työskentelen tuolla Länsi- ja Sisä-Suomen aluehallintovirastossa ylitarkastajana. Ja minulla on siinä kaksitahoinen tehtävä, eli teen puolet tätä kuntien ehkäisevän päihdetyön ohjausta ja koordinointia. Länsi- ja Sisä-Suomessa kuntia on 86. Ja sitten minulla on puolet työstä alkoholilupa ja valvontaa, eli alkoholitarkastajan tehtäviä. Tämä mun tehtäväkuva on sinällään ainutlaatuinen, että mä saan tehdä tässä nyt sitten näitä edeltä puhuttuja asioita kahdella kädellä ja kahdella jalalla. Ja koen erityisen hyödylliseksi ja hyväksi tämän kaltaisen yhteistyön. Se, minkä takia mä oon nyt sitten puhumassa tästä kahdenlaisesta kokemuksesta, niin johtuu siitä, että mä oon silloin vuosina läänin hallitus 2002-2003 jo tutustunut tähän seutulupalausuntoon. Se oli siinä kehittämissysteemissä ja sitten sen jälkeen on pakkatoimintaa saanut olla kehittämässä sen aikuisen Stakesin nykyisen THL:n kanssa 4 vuotta ja sen jälkeen sitten levitetty tätä hanketta toimintamallina Suomeen ja edelleen nyt sitten on juurrutettu useampi vuosi ja näyttää siltä, että juurtuu. Ja näyttää siltä, että myös tämä seutulupalausunto, joka liittyy tähän pakkatoimintaan, niin tulee tässä vanavedessä aika hyvin ja antaa nyt sitten uusien lakien myötä myös mahdollisuuksia sinne kunnan yhteisön kuntalaisten vaikuttamismahdollisuuksien lisäämiseen. Eli semmoisilla kokemuksilla tästä nyt sitten haastelen teille jonkun verran. Tässä on nyt sitten ihan tämmöinen yksinkertaisin malli, jonka on piirtänyt meille STM:ssä työskentelevä Elina Kotovirta. Ja tässä nyt sitten lähdetään liikkeelle siitä, että ravintola asettaa lupahakemuksen. Se tulee aviin. Avi on tässä kohtuullisen suurella merkitty. Ei tarkoita, että nyt olisi erityinen toimija, mutta on avaintoimija. Alkoholitarkastaja ottaa siellä vastaan tämän hakemuksen, näpyttelee sähköisellä välineellä sen sinne kuntatoimijalle. Ja kuntatoimijana on, niin kuin tässä jo kerrottiin, niin ehkäisevän päihdetyön yhdyshenkilö, mutta voi olla myöskin muu. Että meillä voi olla sosiaalityöntekijöitä, nuorisopuolen viranhaltijoita ja vaikkapa kunnan tekninen insinööri, jos niin päätetään kunnassa. Mutta yleisimmin ehkäisevän päihdetyön yhdyshenkilö on siihen sopiva. Ja hän sitten kokoaa, niin kuin tässä on jo edellä tullut esille, niin sen lausunnon niiltä tahoilta, jotka siihen kyseiseen lupahakemukseen ovat oleellisia. Yleisimmin nyt tällä hetkellä haetaan niitä kuulemisia sieltä taloyhtiöiltä, mutta myös ympäristön asukkailta, lähitoimijoilta. Sijainnin puolesta sitä voidaan hakea esimerkiksi päiväkodeilta, nuorisotoimijoilta, liikuntatahoilta, kouluilta. Mutta niitä voidaan kerätä myös sitten pienemmissä ympyröissä asukasyhdistyksiltä. Ja sitten kun sieltä on saatu se lausunto, niin se lähtee takaisinpäin sinne aviin. Ja samalla lausuntovälineellä sitten kuntatoimija sen livauttaa sinne alkoholitarkastajalle. Alkoholitarkastaja tekee sitten esityksen päätökseksi ja tällä hetkellä tämä lupalausunto ei sido alkoholitarkastajaa ja ratkaisijaa. Eli päätösvastuu on siellä avissa, että monta kertaa kuntatoimijat sitten jotenkin pelkää sen lausumansa kanssa, että se on liian velvoittava ja kuinka monta virallista allekirjoitusta siellä täytyy sitten olla, kun se lausuma lähetetään, mutta kyse on lähinnäkin siitä tiedon keräämisestä ja tiedon annosta. Ja sen takia, kun Jaana tuossa noita nimiä toi esille, niin se yksi hyvä nimi tälle olisi nimenomaan tämä paikallinen tiedonanto. Mutta me sitten nähdään tulevasta alkoholilaista, että millä nimellä tämä seutu lupalausunto, tiedonanto
paikallinen kuuleminen tulee olemaan. No, milloin tätä tiedonantoa pyydetään, niin myös sitä on tässä Riku Matti ja Jaana käyneet läpi, mutta nyt kertauksen vuoksi vielä voin vähän vaikka esimerkkitapauksia kertoa tuohon, että kun anniskelulupaa haetaan pääosin lapsille ja nuorille tarkoitettujen, heidän käyttämiensä tilojen tai välittömään läheisyyteen, ja että se toiminta kohdistuu pääosin lapsiin ja nuoriin. Niin tästä nyt sitten esimerkkinä oli hyvä esimerkki just toi, että huvipuistoon haetaan anniskelulupaa. Tai johonkin sellaiseen tilaisuuteen, joka on selkeästi nuorille lapsille kohdistuva tilaisuus. Se Puuhamaa-esimerkki oli kyllä kiintoisa siinä mielessä, että muistaakseni 2 vuotta se Puuhamaa oli ilman alkoholin anniskelulupaa, kun se asian käsittely oli oikeusistuimissa jo sinällään, niin se varmasti aiheutti sitä sellaista pohdintaa, että onko se tarpeellinen vai ei. Mutta että kansainvälinen elinkeinotoiminta oli muistaakseni siinä yksi suuri syy, joka sitten ajoi näiden meidän kansallisen terveysnäkökulmien ohi. Että se elinkeinon yhdenvertaisuus eurooppalaisissa huvipuistoissa ja suomalaisissa pitää olla samanlainen, ja siellä oli sitten omistajuudet myös kansainvälisiä. Ja varmaan tulevaisuudessa tullaan yhä enemmän törmäämään tämän kaltaisiin tapauksiin. No sitten anniskelulupa haetaan urheilutapahtumaan, tilaisuuteen, perhetapahtumaan, jossa myös tämä nuorisonäkökulma on esillä, niin Hämeenlinnasta muistan reilun 10 vuoden takaa, että Isolle Pullerin urheilukentästöjä erilaisille toiminnoille, niin sinne haettiin semmoiseen aika pieneen kioskiin sekä anniskelu- että vähittäismyyntilupaa, ja sieltä sitten liikuntatoimi oli vahvasti vastaan. Ja ilmeisesti siellä ei edelleenkään sitten ole lupia. En tiedä, onko haettu matkalla vai ei, mutta että siellä on nyt sitten lasten ja nuorten todella isot liikunta-alueet säästyneet ilman sitten näitä anniskelu- ja vähittäismyyntilupia, että semmoisia plussia täällä matkan varrella. 3. on sellainen, että se nyt ei oikeastaan tässä hirveästi ole tullut kysymykseen, skipataan se, ja sitten mennään tähän 4. että anniskelupaikan sijainti on sellainen, että lupaviranomaisella on näiden häiriöiden puolesta jotain sanottavaa, niin Hämeenlinnasta semmoisia vanhoja esimerkkejä, että yhdessä vaiheessa siihen keskustoriin ja kirkon lähiympäristöön oli tulossa monta monituista ravintolaa, jotka oli niin siihen kirkkoon ja seurakuntaan liittyviä, että seurakunta saatiin vahvaksi lausujaksi, ja käytiin sitten pitkiä hyviä neuvotteluja sekä elinkeinonharjoittajan että avin että seurakunnan, että siinä oli tietysti muitakin kaupunkitoimijoita mukana, mutta niillä neuvotteluilla, mitä siinä silloin käytiin, niin saatiin sitten ne sekä yökerhon että sellaisen lähiöpupin että sitten kirkon paviljonkeihin tulevan ravintolan edellytykset toimimaan niin, että ennalta estettiin ilmeisesti todella paljon haittoja. Että semmoisia erityisen hyviä kokemuksia edelleen kyllä voidaan muistella. No sitten tämä on tärkeä juttu, että tämä edellyttää tietysti resursseja. Tässä käytiin jo läpi sitä, että meillä on lähes kaikissa kunnissa olemassa oleva henkilö, nimetty henkilö, ja meillä on ajantasaiset tiedot näistä henkilöistä jokaisessa aluehallintovirastossa. Itsellä 1 rekisterit meidän Länsi- ja Sisä-Suomesta ja Hamilaksen Marjolla täällä Lounais-Suomesta, eli voidaan hyvinkin äkkiä kysyä heitä tehtävää, jos niin päätetään, ja saa valjastettua tämä meidän verkosto. Mutta se, että kunnan tietysti täytyy hoitaa se henkilö siihen, sopia, että hänellä on työaika, se on erittäin oleellista. Ja tuommoinen haarukointi, silloin kun on itse saanut tehdä tätä lausunnon antoa Hämeenlinnan kaupungilta, niin niitä kyllä silloin syydettiin melkein liukuhihnalta, että muistasin, että niitä oli varmaan 60 ylikin niitä vuosittaisia lausuntoja, että se kyllä työllisti silloin itse ehkäisevässä työssä ihan hyvinkin, mutta 2 tunnista päivään oli semmoinen lausunnonanto aika siihen maailman aikaan
En tiedä, Anna osaa kertoa sitten lisää, että paljonko nykyään siihen hupenee. Voi olla ihan eri aika. Ja sitten toinen tärkeä juttu on se, että aveissa alkoholitarkastajat ja meidän päälliköt päättää, että alamme käyttää välinettä. Meillä on siellä valmiudet sähköisesti, samoin kuin poliisilausunto pyydetään lähes kaikkiin hakemuksiin, niin voidaan käyttää sitten tätä seutulausunnosta vahingossakin, tätä tiedonantoa. Ja sitä, niin kuin Riku-Matti sanoi, niin ei läheskään kaikkiin, vaan harvoihin lupiin on se käytettävissä. Että se helpottaa sinällään alkoholitarkastajan tehtäviä, että ei sido kaikkiin. Ja sitten kolmas resurssi on se, että meidät nyt sitten, jos me lähdetään tähän oikeasti töihin, niin meidät sekä AVI-virkamiehet että kuntayhdyshenkilöt briiffattaisiin tämän toteuttamiseen. Että kyllä tässä omia käytännön asioitaan, joihin on hyvä sitten saada opastusta, ja sitten se hoituu sillä tavalla, ettei siinä tule väärinkäsityksiä puolin ja toisin ja turhaa työtä puolin ja toisin. No sitten mennään tähän. Tämä nyt alkaa mainospuhe teille. Eli että miksi tämä olisi hyvä ottaa. Oikeastaan noi Jaanankin puheet oli jo niin vakuuttavia, että jos ei niin mainosta, niin ainakin siitä perusteluja, että samoin kuin Riku-Matin, että meillä on lait, jotka meille oikeuttaa ja edellyttää tämän toteuttamisen. Mutta sitten nimenomaan tämä, mistä on puhuttu, että alkoholin saatavuuden ja kysynnän ehkäisyn yhteistyö, yhteinen tietämys. Meillä on nyt jo pitkälti kaikissa aveissa on kumppanuuksia tarkastajan ja ehkäisemän päihdetyön yhdyshenkilön kesken, ja se on nimenomaan se kumppanuus ja poliisi siinä viranomaisista kolmantena. Ja sitten nimenomaan tämä, että kaikkien alkoholiin liittyvien julkisen vallan toimenpiteiden tavoitteena ensisijaisesti on haittojen ehkäisy ja vähentäminen. Me tehdään niin paljon muutakin. Meillä välillä unohtuu se alkoholilainkin ykköspykälä, että sehän se meitä pitäisi ohjata. Ja sitten me ollaan se, että me ollaan samalla puolella, yhteinen näky, vähemmän haittoja, enemmän turvallisuutta ja tuottoa. Toi tuotto on semmoinen, joka nyt me on unohdettu tässä, että elinkeino me saadaan tähän myynti puhuttua nimenomaan sen tuoton kautta. Ja tästä on vahvaa kokemusta, että hyvin vastuullisesti hoidettu ravintola, oli se sitten lähiökuppila tai oli se kylän suurin yökerho, jos se hoitaa sen homman niin, että siellä ei ole jatkuvia tappeluita ja väkivallantekoja ja epämieluisaa ympäristöä, niin se myös tuottaa sille yrittäjälleen isomman tilin. Eli sen on yrittäjätkin sitten, ketkä tässä on toiminnassa olleet mukana, niin kyllä kertoneet ja alleviivanneet, että näin se menee. Ja tässä on jo mainittu aikaisemmin, että alkoholilait eläväksi, sekä alkoholilaki että laki ehkäisevästä päihdetyöstä. Ja myös tämä, että kunnan ehkäisevän päihdetyön yhdyshenkilön tietämys tästä alkoholilaista laajentuu. Veikkaisin, että meillä on kyllä maassa vielä ehkäisevän päihdetyön yhdyshenkilöitä, joille alkoholilaki saattaa olla kovinkin vieras. Että tekee sitä perinteistä ehkäisevää päihdetyötä, joka kohdistuu yksilötyöhön. Ja tällä nimenomaan tällä toisenlaisella tällä saatavuuden työllä niin me saadaan paljon nopeammin näitä vaikuttavuuksia. Eli me ollaan niin kuin isommalla sahalla tai moukarilla liikenteessä. Ja sitten toisaalta, että myös AVIn lupaviranomaiset ja poliisit saa tietämystä tästä yhteistyöstä ja tästä ehkäisevän työn yhdyshenkilön kuntatyön laaja-alaisuudesta. Se on todella kaikkiin ikäryhmiin ja sitten kaikkiin päihteisiin liittyvää työtä. Et siinä on sitten alkoholin lisäksi myös muut päihteet, jotka saattavat olla näissä lupalausunnoissakin myös varteen otettavia. Tekisin mieleni viitata yhteen viime viikon Hämeen Sanomien uutiseen, jos nimenomaan lupalausunnon kautta on saatu huumepuolella merkittävä tulos, mutta siitä ehkä paikalliset, jos haluavat, niin voi sitten vaikka mainita.
No sitten lisää tätä todistelua tästä hyödyllisyydestä ja yhteistyön eduista, niin tämä aiheuttaa myös tietoisuutta sinne kuntaa laajemmin, mikä ei ole vähämerkityksellistä, vaan erityisen merkityksellistä. Et kuntalaiset alkaa puhumaan siitä, että meidän ei todellakaan tarvitse sietää niitä oksennuksessa olevia katuja ja pullonsirpaleisia kadunkulmia ja kotiin mennessä sitä porttikonkia, missä yökerhon jälkitappelijat uhkaa esimerkiksi jotakin työntekijää, joka tulee myöhäisestä työvuorosta. Et ne on niiden käytännön läheisiä tietoisuuden lisäämisiä. Et voidaan ruveta näillä kansalaisten mielipiteillä vaikuttamaan muutokseen. Ja sitten myös se, että tämä humalajuominen, kun se oli siellä piikkinä lauantai- ja sunnuntain välisinä öinä, niin se on erityisen merkityksellinen, kun sitä saadaan vähentymään. Se on jollain tavoin sen jopa kuntaimakon kannalta aika hyvä täky. Eli siihen kannattaa sitten tässä työssä erityisesti aina painottaa. Ravintolapalveluita, varsinkin näitä yökerhopalveluita, näitähän nyt käyttää sitten nuoret aikuiset 18 vuodesta sinne reiluun 30. Ja nämä on monta kertaa unohdettu kohderyhmänä, kun ovat tavallisia, hyvin toimeentulevia, nuoria meneviä aikuisia. Mutta nimenomaan tässä, että me huomioidaan heidät tässä yöaikaisessa ravintoloiden turvallisuudessa, niin on aika merkityksellistä. Samoin kuin työikäinen väestö, johon ei tarvitse mitään muita ehkäisevän päihdetyön tai alkoholipoliittisia toimenpiteitä välttämättä suunnata tai ei ole tarvetta. Mutta nimenomaan tässä yhteydessä heidän turvallisuus, heidän viihtyvyys on oleellista. Ja sitten tämä kansalaisten osallistaminen, mistä Jaana jo puhukin. Eli näillä keinoin me voidaan muuttaa tätä päihdeilmastoa, me voidaan muuttaa meidän kulttuurista käyttäytymistä. Joo, ja sitten tässä tapahtuu myös semmoinen, että tässä alkaa pikkuhiljaa sitten tämä hyvän kierre toistamaan itseään, eli paikallinen vaikuttaminen lisääntyy. Siihen voi tulla sitten sellaisiakin muotoja, joita ei tavallaan käynnistämisvaiheessa ole osattu ajatellakaan. Esimerkkinä Pori, Salo ja monet muut paikkakunnat. No, nämä lausunnot toimii myös ennakoivana valvontana, siitäkin on ollut varmaan jo maininta. Siitä on myös taidettu mainita, että tämän lausunnon lisäksi monta kertaa käynnistyy sitten semmoiset ennakkokäynnit näihin. Esimerkiksi yökerho, että sieltä tulee poliisilta ja sitten seudulta erilaista tiedonantoa. Ja sitten viranomaiset voi sopia elinkeinoharjoittajan kanssa, ravintoloitsijan kanssa yhdessä, että tavataan ennen kuin sitä lupaa ruvetaan käsittelemään avissa ja katsotaan se tilanne. Ja ne on yllättävän hyödyllisiä. Niitä nyt tietysti voidaan käyttää ilman tätä seutulupalausuntomenettelyäkin ja käytetäänkin näitä neuvotteluja. No, tätä tiedonantokäytäntöä tukee jo mainitun pakkamallin lisäksi, jossa pyörii tämä tarjontatyöryhmä, eli yhteistyöryhmä, myös tämmöinen kuin ankkurimalli monilla paikkakunnilla ja sitten lisäksi tie selväksi -malli. Eli nämä on kaikki oikeastaan kehitetty samaan aikaan. Ja näissä on samoja viranomaistoimijoita ja näillä on linkitys toisiinsa. Ja noistakin on mainittu, noista yhteisistä neuvotteluista. Ja erinomaisen tärkeää on myös se, että tästä jollain tavoin on hyvä tiedottaa paikallisessa mediassa. On hyvä pyytää joskus näihin yhteisiin neuvotteluihin vaikka paikallinen radiotoimittaja, lehti mukaan, koska sillä saadaan sitten tätä yhteisön toimintaa mukaan
Ja sitten tämä vaikuttamismahdollisuus lisää myönteistä asenneilmastoa. Ja tämä on nopea väline. Meillä on paljon hitaampia käytäntöjä nyt tällä hetkellä. Mutta tämä sähköinen väline lopun kaiken on aika kätevä. Ja nämä kaksi viimeistä on oikeastaan niin kuin tässä käytännön omassa kokemuksessa kaikista oleellisimmat. Eli se ehkäisevän päihdetyön henkilön, esimerkiksi nyt Kennin Anna, joka tuntee alueensa, tietää toimijat, on asunut alueella lähes varmaan koko ikänsä, on helppo kerätä se. Että se ei ole mikään vähän merkityksellinen, että siellä on se paikallistoimija sellainen, joka tuntee sen alueensa. Jos hän on just tullut jostain Lapista Helsinkiin, niin silloin hän ei ole välttämättä ihan heti siinä ehkäisevän päihdetyön kentällä. Että silloin kun tätä nimetään kunnassa, niin se verkostojen tunteminen olisi kyllä aikamoinen etuaskel. Ja sitten toinen tärkeä juttu on tämä avin tarkastajan asiantuntemusten tiedonantopyynnön rajaamisessa ja kohdistamisessa. Eli kun pyydetään selkeä lausunto, selkeästi rajattu, niin silloin se on helppo lausua. Ne on kaksi yllättävän merkityksellistä asiaa tässä lausuntohommassa. No sitten kerron vähän sieltä ihan paikallisen meidän Länsi- ja Sisä-Suomen alkoholitarkastajien suulla tätä asiaa, että silloin kun ei käytetä sähköistä lausuntoa, niin tämä asia voi sen hallintolain mukaisesti tulla hoidetuksi niin, että alkoholitarkastaja soittaa taloyhtiölle ja kysyy nämä asiat, mitä tämän lausunnon kautta voidaan kysyä. Ja meidän avissa nyt sitten tuollaisella äkkikallupilla viime viikolla, niin noin 30, ehkä vähän vähemmänkin, tämmöistä lausuntoa on selvitetty tarkastajan toimesta ilman tätä sähköistä välinettä. Ja esimerkiksi tuolla Jyväskylän rallien yhteydessä on ollut jo useamman vuoden tällainen ehkä vähän niin kuin pakkatoimintaan verrattava, tai siis lähes pakkatoiminnan kaltainen tämä keskustan yökerhojen jatkoaikojen kuuleminen taloyhtiöiltä. Sitten on neuvoteltu eri viranomaisten ja toimijoiden kanssa ja sovittu yhteiset käytännöt ja sitten jälkikäteen vielä kesän jälkeen palaveerattu siitä, että miten ne meni. Myös luvanhaltijoita on ohjeistettu toimittamaan hakuvaiheessa näitä taloyhtiöiden lausuntoja. Jyväskylässäkin on semmoinen keskuskatu, mihin on sitten asettunut kymmeniä ravintoloita isojen tapahtumien aikana. Se on lähes yhtä ravintolakatua, niin silloin on hyvä, että ne taloyhtiöt on saaneet siihen sanansa sanoa. Ja meidän kaikki tarkastajat pitää tätä ympäristön kuulemista tärkeänä. Haittojen ennakointi ja vaikuttaminen etukäteen tiedetään vaikuttavaksi. Siitä ei ole kellään mitään vastaan sanottavaa. Ja tätä sähköistä lausuntovälinettä on kyllä meidänkin avialueella kokeiltu. Et esimerkiksi Tampereella on vastaava lasten Särkänniemen huvipuistosta sähköistä välineettä käyttäen kuultu. Ja muutamia muitakin Pohjanmaalla on Vaasa ja Kokkola kokeiluja. Ja itse avasin nyt sitten Valkeakosken toimijan kanssa sen verran, että yksi lausunto on saatu tästä kesän syksyn aikana sieltä. Kokeiltiin lähinnä sitä, että miten se saadaan aikaisiksi ja miten se toimii. No sitten vaikuttaako tämä? Eihän meidän kannata turhaa puuhata, jos ei tällä ole jotain vaikuttavuutta tällä menetelmänä. Niin tiedetään, että alkoholin saatavuuteen vaikuttaminen on tehokasta. Niin kuin tosiaan aiemmin sanoin, niin perinteinen ehkäisevä päihdetyö on tarpeellista, hyödyllistä ja kannatettavaa, mutta siellä saadaan ehkä hitaammin sitä vaikuttavuutta näkyviin, kun se kohdistuu yksilöihin. Mutta tässä kun tehdään yhteisöjä ja laajamittaisten toimijoiden kanssa yhteistyötä, niin tässä vaan käy niin, että me saadaan sitä muutosliikettä paljon nopeammin aikaan. Ja tämä on tutkittua tietoa, että tuolta löytyy tuo alkoholipolitiikan kuluttajaopas, jossa on sitten erilaisia ehkäisevän päihdetyön menetelmiä ihan tieteellisesti
kansainvälisesti tutkittu ja todistettu, että näin on. Ja niin kuin Jaana tuossa aikaisemmin sanoi, niin tämä yhteisöehkäisyn menetelmä on ehdottoman vaikuttava. Jos meidän tavoitteena on suurin mahdollinen vaikutus väestötasolla, tarvitaan laaja-alaisia toimintamalleja, missä on sitten todella monia toisiinsa linkittyviä toimintatapoja. Että yksi toimintatapa ei meitä vielä auta. No vähän heitin tulevaisuuteen tällaisia, nämä on nyt lähinnä niin kuin oman kokemuksen ja oman ajattelun virityksiä. Eli josko ne saataisiin tämä tiedonantojärjestelmä käyttöön koko maassa, joko tässä nyt sitten ennen maakuntavaihetta, olisi hieno, kun saataisiin ainakin jonkunnäköistä avausta. Jaanan kanssa tuossa vähän mietittiin sellaista, että olisiko nyt sitten esimerkiksi mentäisiin vaiheella, että suuret kaupunkikeskukset tähän sidottaisiin ensin ja sitten lähdettäisiin vähän keskisuuriin kaupunkeihin ja pienempiin kuntiin jossain vaiheessa, että avattaisiin sitä päätä tai ihan kuinka vaan päätetään. Ja sitten, että me saataisiin tämä ehkäisen päihdetyön yhdyshenkilöporukka nyt sitten ja heidän nimet avattua sinne alkoholihallinnon saataville, niin se olisi jo aika iso uudistus. Kestää myös jonkun verran, että kunnat sitten nämä henkilöt siihen oikeasti nimeää. Ja se, että me pyydettäisiin näitä järjestelmällisesti koko maassa, niin tämä alkaisi tuomaan meille sitten jo ihan semmoista vertailtavaa tietoa siitä, että mitä se sitten tuottaa, kun se tehdään niin kuin laajamittaisesti eikä satunnaisesti ja paikkakuntakohtaisesti vain. Ja nyt sitten puhutaan paljon myös näistä kaikista päätösten ennakkoarvioinnista, puhutaan ihmisiin vaikuttavasta toiminnan arvioinnista ja puhutaan myös siitä, että me saataisiin nämä arvioinnit tuonne hyvinvointikertomuksiin. Niin nämä kaikki etenisi tässä nyt sitten aika joutuisasti, jos me saataisiin tätä lupalausunnon kuulemisvolyymiä lisättyä aika mittavasti. Ja sitten meidän tietysti täytyy arvioida ja seurata tätä tiedonantojen onnistumista. Olla kriittisiä, että jos siinä on jotain, mikä ei toimi, niin sitten sille täytyy aina tehdä vaiheissansa jotain. Tässä oli nyt sitten kertausta edellisiin. Kiitos.